palvelun nimi on AudioDraft, ja käytännössä me aloitetaan yrityksiä ulkoistaa niiden äänituotanto. Homma perustuu avoimeen kilpailuun, eli tämä yritys tulee meidän saitille, kuvaa tarpeen, että minkä tyyppistä musiikkia tai ääntä on hakusessa, määrittää palkkiosumman, paljon valmis maksaa siitä. Ja sitten sen jälkeen nämä meidän yhteisön jäsenet lähettää ehdotuksia, niin kuin biisejä ja trackkejä, mitä voi kuunnella siellä. Ja tämä yritys voi valita näistä trackeista parhaan, mikä sopii sille, ja saa lisenssin käyttää sitä. Tämmöisiä niin kuin semi-pro-tason äänisuunnitteluja, että muusikoit, artisteja, jotka haluaa päästä pinnalle ja jotka oikeasti osaa tehdä musiikkia. Eli mihin me niinku tuossa tartutaan on just se ongelma, että se on niinku keihään kärki, mitkä tällä hetkellä oikeasti tekee elantoa musiikilla ja äänellä. Niin me halutaan tarjota artisteille mahdollisuus siihen, että ne pääsee tekemään oikeiden asiakkaiden kanssa duunia ja saa mahdollisuuden saada tavaraa portfolioonsa ja tienata rahaa. Käytännössä homma toimii niin, että aina tulee ehdotuksia tähän kilpailuun. Niin kuin ihan puhutaan muutamista tunneista, ekana päivänä tulee jo paljon ehdotuksia. Eli siinä mielessä ei missään nimessä jää kylmäksi. Ja tämä varianssi ton kokoisesta yhteisöstä on niin kuin ihan älytöntä, että sinne tulee paljon ehdotuksia. Ja jos kuitenkin käy niin, että tämä yritys ei löydä sieltä haluamaan tuotosta tämän kilpailun päätyttyä, niin palautetaan kaikki rahat yrityksille. Eli 100% rahat takaisin takuun. Next big thing on ehdottomasti niin kuin jenkkien markkinat. Siellä me ollaan nyt ravattu muutama vuosi edestakaisin Helsingin ja San Francisco ja New Yorkin väliin, että sinne me ollaan nyt laittamassa toimistoa pystyyn ja myynti- ja markkinointiorganisaatio sinne. Et siellä meillä on tällä hetkellä paljon asiakkaita ja sitten on potentiaalisia partnereita, mitä mennään sinne kanssa tekemään.